दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप अपना खुद का 3D इंट्रो कैसे बना सकते हो। दोस्तों इंट्रो बनाने के लिए आपको किसी सॉफ्टवेयर की जरूरत नहीं है। विदाउट सॉफ्टवेयर आप अपना खुद का 3D। Good morning people. I'm open a new page my YouTube channel. No, that is my kitchen and my rose. I sniff my rose very good. The Industrial Revolution and its consequences have been a disaster for the... This morning I boiling my nigger. Oh my God. My God, that is the best Coffee. I've ever tasted. Coffee maker. No, yes, fresh water. Fresh water. Finnish water is good. World best water in the world. This is my refrigerator. Yes, I need coffee and nigger, but not time is nigger because nigger is warm up. Tännehän on saapunut vieraita. Päivää. Sä oot niinku kaukaa tullut nyt. Se on taas Renault laatuauto, ne valuu täällä. Valuu ihan itsestään. Siinä jos mennyt Pemariin, olisi varmaan osunut tohon ja tullut vähän rutturyppyä, mutta onneksi toi Piolan multapussi nyt pysäytti tämänkin rellun ryömimisen. Siinä on vissiin, en tiedä miten se tollain menee, mutta siellä se on tämä tuttu majoituslaitos taas jälleen kerran. Kuinkahan tässä nyt tällä kertaa sitten mahtaa käydä. Katsotaan miten se tää edistyy. Eli tunnistatteko tuon aseman? Onks ne tyhjiä peltipurkkeja vai palautuspelkkejä? Voimat otettu käyttöön. Tässä sitä mennä porskutetaan Helsinkiä kohden. Romiksen renkaita, niin kyllä ne vaan Our journey to victory has begun! Death to the... Nigger. Goodbye!